Heippa kaikki ja tervetuloa takaisin Murdered Soul Suspectin pariin. Ja pidemmittä puheitta jatketaan suoraan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Okei. Okay. Terve. Hey. Shit. You trying to give me another heart attack? No, I just... It was rhetorical, for God's sake. Come on, don't look so lost. Take a look around or something. You know, spy a little. It's not like anyone's gonna stop you. Hmm. Tää on mielenkiintoista, kun täällä on näitä muitakin kummituksia. Hetkinen, minnes mä nyt menin? Ah, joo. Pyykkihuone. Täällä on näitä tämmösiä keräilyjuttuja. Mä nyt en lähde tässä niitä keräämään. I'm so confused. If I can just find it, then at least I'll know what happened. I've looked everywhere. Ohjaa vähän. Why did they do this to me? What if I never find it? If I only knew who it was, maybe I'd know where to look. Tässä on yksi hyvä esimerkki perinteisestä kummituksesta, että, ja siitä, että miksi se sitten saattaa jäädä paikalleen eikä lähde eteenpäin, niin hänkään ei nyt oikein tiedä, mitä hänelle on tapahtunut tai... What's lost is my body. I know I got killed right here. And I know it sounds crazy, but I'd feel a lot better if I knew where my body was. Are you a detective or something? You might be my only hope. Yeah, I'm a detective. Any idea who did it? That might lead us to your body. I know they were old people. And I know they lived in this apartment building. Other than that, everything is hazy. But I was doing a lot of drugs at the time. Hmm. Mutta hänen oma kehonsa on siis hukassa. Hän ei saa siksi sielun rauhaa. Nämä ovat vähän tämmöisiä sivutehtäviä, mutta mä tiedän, miten nämä menee. Niin... What's that gonna do? You get a better view of the street on TV. That girl collapsed like paper when Grace hit her. I still can't believe she died. It happened so fast. I've never seen Grace so crazy before. It must have been the lack of sleep. Thank God it's all over. Finally watch TV in peace. Okei, no me tiedetään nyt, että tämä pariskunta on vastuussa ton pyykkihuoneen kummituksen murhaamisesta, mutta missä se keho on? Finally, some peace and quiet. All her parties. How can anyone sleep through music blasting like that? Oikeuttaako se murhaamaan? I think she was on drugs. Walter was so tired, he could barely stay awake for the 5 miles it took to drive to Smithwick Quarry. I couldn't believe he was able to find a pair of lock cutters that late at night. At least the music has stopped. I got... Now we can finally sleep. Ai niin, mutta... Look at that poor excuse for a man. Won't even get out of his chair. Likes that chair more than me. Noit pystyisit myöhemmin käsittelemään tota...
Eikö se ihan näin taisi mennä? Joo, näillä me saatiin tää ratkaistua. Looks like Grace couldn't take the girl's partying anymore, so she killed her and roped her husband into helping dump the body at Smithwick Quarry. Joo. Turns out, the reason you can't find your body is because it's not in the building. It's at Smithwick Quarry, about 5 miles out. Näitä sivutehtäviä ei ole hirveästi, ja mä lähden nyt jatkamaan juonta eteenpäin heti miten. The parties were keeping them awake at night. They finally got too tired and snapped. Mut näin medionakin me hyvin paljon pyritään sitten auttamaan tämmösiä jumissa olevia eteenpäin. En ole itse henkilökohtaisesti vielä ollut auttamassa tällaista jumissa ollutta tai katkeroitunutta, mutta tiedän, että tällaisiakin tapauksia on ollut. No mut, hän pääsee nyt eteenpäin. Jei. Sitten. Tää on ihme kirjoituksia. Come back. Did I do that? Hey, come back. Those notes aren't for you. Great. Looks like some sort of code or something. Mä en hirveesti saa kyllä mitään irti vielä tässä vaiheessa. Well, I made it up to the fourth floor before the police cart away the evidence. Katas. Tää on niin outoa mennä vaan toisten asuntoihin. Tuolla jotkut pelaa. Tämmösä ei käydä noita muita kummituksia. Miksi olet kaapissa? As a monster like you end up in a kid's closet. Her daddy pissed off the wrong people. I was the one sent to expedite things. It was simple. I grab the girl, make a few threats, collect the money, then let her go. What went wrong? Her daddy tried to be a hero and got in my way. Looks like it worked. He got him killed is what it did. If you killed him, then what happened to you? The people I worked for weren't big on second chances, but it looks like I'll get one anyway. On mielenkiintoisia tarinoita, mitä nämä muut kummitukset kertoo. No joo, pidä hauskaa kaapissa. No, täällä ei ole mitään. Jatketaan ylöspäin. Ei vaan hetkinen. Meidän kai nyt väärään. Joo, meni väärään suuntaan. Hyvin ankeuttajan oloinen. En voi tehdä mitään. Vittu, nää ahdistavia. They will hunt you down and suck your soul. Okei.
noihin voi mennä niinku... piiloon, että se ei... Joo. Metsästää meitä ja sit häipyy. RV. Okei. Okay. No tuolla se nyt on. Tuolla on piilopaikkoja. No. Tota noin... Otetaan tää kaappipaikka. Pysyykö se vaan paikalla? Ei kai se käänny. Ei. Yllätetään se takaa päin. Okei, okay. Eli tuossa nyt näkyy, että se oli joku hyvin katkeroitunut kummitus yömmäs. Niinkin kaiketi voi käydä, että joku katkeroituu niin pahasti, että muuttuu tommoseksi negaatioilmentymäksi. Mutta minulla itsellä ei ole tosiaan tarkempaa tietoa siitä, että onko demoneita olemassa. Tiedän, että tommosia negaatioita on, mutta en ole varma demoneista. Hetkinen, onks nyt tullu? Ei, ne on tuo seinien takana. Kai. Toiset vaan autuu asti lukee kirjaa sängyssä ja nukkuu, eikä ollenkaan tiedä, mitä täällä toisilla tasoilla tapahtuu. Pitäis päästä tuon taakse, mut kun toi vahtii. Kun toi kääntyy, niin mä otan tuon. Noin. Nää joskus voi kyllä niinku kiertääkin, mut nää kaksi nyt on pakko. Vittu. Ai noi äänet. Okei, no täällä ei oo nyt vaara. This is by far the worst birthday party ever. What do you mean? We got brews? 18 people? Oh, I don't know. Hey, it's you. You're famous. Check out the TV. I'm good. Thanks. Mä en tiedä, mitä nämä aukot niinku on. No joo. Eikä, tuliks mä taas väärään suuntaan? Tää on kyllä suuntavaisto menee. Kun menee noitten huoneitten läpi. Katsotaan, ettei oo ketään, ei. Noni. Okay, folks. I need you to keep your distance from the scene here. Haha. Mua et voi pitää paikalla. Royals. You seen that little girl that lives here? She turns up, you come find me. Got it? Täällä meidän täytyy nyt aika paljon kerätä sitten näitä palapelin paloja, että me saadaan johtopäätös tehtyä, mutta mä yritän kerätä ne nopea. Suurin piirtein muistan, missä ne oli. Amerikka. Ei voi muuta sanoa. What was the killer doing here in the first place? Miksi murhaaja oli täällä? What did I miss? Me voidaan jotenkin tämmösiä muisto jälkiä tuoda niinku esiin.
mitä hän tekee, mutta etsii. Ja... Okei. Okay. Keräilyä. Oho, hetkinen. Oho, missä me ollaan? Hiding? Aika goottihenkinen huone, pääkalloja. Mikä siinä oli? Spirit? Onko se Spirit of All Worlds tai jotain? Vielä pitäisi löytää noin paljon. Missing person status. Cassandra Foster. This is the same Cassandra Foster who occasionally work with Salem PD as a psychic consultant. Eli joku nainen on työskentellyt poliisille tämmöisillä niinku psyykkisenä niinku auttajana, selvänäkijänä. Heitäkin on oikeasti olemassa, mutta skeptikoiden mielestä varmaan heidän apunsa sitten on mitä on. Yksi. Ja neljä. I don't know how this will end. The killer is an enigma to the police and a lurking shadow in my own life. If only I can keep Joy from harm, I would do anything, even push her away. If it meant pushing her to safety. Okei. Saatiin joku tommonen muisto. Vähän näkyjä tai jotain. Eli tää nainen on niin kuin tai psykologista profiilia tehnyt sitten ilmeisesti just tästä murhaajasta, ketä mekin ajetaan takaa. En mä nyt oikein meinaa löytää enempää. Saiskohan näistä jo? Miksi murhaaja oli täällä? No, varmaan toi itsessään. Joo. Ja sitten joku toinen. Okei. No nyt me nähdään nämä tapahtumat. Mitä täällä on tapahtunut ennen kuin me tultiin tänne?
Turn around. You're under arrest. Aika vahva. Pieni huitasunen lennettiin toiselle puolelle huonetta. Supermies. So that's what I walked in on. Was he after the girl? Where'd she go? Aloitetaan selvittää sit sitä. Nyt me voidaan vaikuttaa hänen. Mikä saisi hänet niinku siirtämään nyt kuvia? Ehkä tää? Ei. Tää? Ei. Nämä on semmoiset jutut tässä pelissä, mun niinku pää ei vaan niinku ymmärrä tätä logiikkaa. Ehkä mä oon sit vaan tyhmä. No katsotaan, puuttuuks mun nyt jotain. No millä mä nyt saisin sut liikuttaa sitä? Mua hävettää, kun mä en tajuu tätä. Mene kattoo vaikka sitä ikkunaa. Ei. Ai, nyt sitä voi inspektata. Tää nyt oli jotenkin vähän kompa. Noin. Should get this photo to Rex for that Amber alert. Mä nyt siirtyy itse. Keskitymme lukemaan. Father, do you have anywhere that I could stay just for a little while? Oh, of course, dear. The church is always your deal. Okay, no. Out the window. Gun me down on the street and you didn't even check for witnesses? Like you're untouchable. That girl is my only lead. I need to find her. No niin. Pääsenkö mä ulos? Joo. No niin. Tästä on todella hyvä jatkaa. Olette vähän päässyt nyt kärryilemään, mikä tää idea on. No, it won't kill me, but I still hate heights. No varmaan sen meidän tiputuksen takia, missä me kuoltiin, pieni trauma tullut siihen. Joo. Joo, mutta mä jätän tän nyt tähän. Ja jatketaan seuraavassa osuudessa. Vaikka tää alku nyt oli vähän tämmöstä sekoilua, niin tämä muuttuu kyllä paremmaksi ja oikeasti tämän tarinan kannalta nämä on tärkeitä juttuja, mitä tässä alussa on. Että kattokaa ihmeessä loppuun. Tää tulee niin hienoja juttuja vielä vastaan, että suosittelen. Mutta toivottavasti te nautitte ja me nähdään seuraavassa pätkässä videossa.
Moi moi!